Alussa oli vain kaaosta. Nyt Hurraa! Kulu! Voi lumipallo sentään. Chat. Sot. Mikäköhän ihme se on? Päivää. Kuka sinä olet? Minä olen Tammikuu. Olen jään herra. Oi wow, olet silmänkääntäjä. Taikuri. Olen Maasha ja minä hallitsen... porkkanoita. Tässä. Karhu, katso. Silmänkääntäjä. Taikuri. Lähdetään lentoon. Varo! Sauvosta voi loppua voima. Voi hyvänen aika ja lumipallo sentään. Voi ei mitään hätää. Me korjaamme kyllä kaiken. Eikö niin, Karhu? Joulu on taas. No niin. Missä kaikki lastenohjelmat luuraavat? Tämä vaatii tutkimuksia. YK-kone 56, nyt vaan ohjelmat hakuun. Mikrofonia painetaan, Masha ja Karhu, ahaa! Se on näin helppoa. Ja nyt sun vuoro!